Sulla on hieno esitys, Kalle. Tää on biisi. Mistä tää musiikki on peräsi? Tää on tullut sieltä Kvaanin bändistä. Joo, kyllä, tausta. Ja entäs sitten sanat? Ootko itse sanottanut? No joo, kyllä, olen tausta. Ootko räpännyt kauan? No olenhan minä kuule, olen tausta. Mulla on oma bändikin, minä. Onko oikein sulla paljon koulukiusaamista jo takakasvussa? No on, on. Joo, kyllä, aika paljonkin. No tuossa sulla oli tärkeitä teemoja tuossa sanotuksessa. Mm. Siinä on niinku koulukiusaamista ja yleensäkin koulusta, niin mistä sä nyt saat ne? No joku kirjoittaa mulle sanoja ja sitten mä niinku olen tausta.